Tässä on meidän virsikirja-demosovellus, jota me nyt testataan iPad 1. Tänne me ollaan ladattu kaikki virsikirjavirret ja niitä voi selata aakkosjärjestyksessä tai numerojärjestyksessä tai vaikkapa osastoittain. Tai sitten voi vaan edetä virrestä virteen. Täällä on myös mittavat hakumahdollisuudet, eli voi hakea säveltäjän tai sanottajan tai raamatun kohdan tai liittämisvuoden mukaan. Tai sitten voi hakea ihan vapaatekstihaulla, kun nyt haetaan vaikka maa. Yksittäisestä virrestä on samat tiedot kuin virsikirjassa, eli nuotit, sanat ja sitten on jokaisesta virrestä vähän taustatietoa. Sen lisäksi me ollaan haettu tänne Wikipediasta tietoa säveltäjistä ja sanottajista sekä sitten jokaisesta vuosiluvusta, jos haluaa vähän kontekstia siihen aikaan, missä tämä virsi on luotu. Täällä voi sitten myös tehdä omaa suosikkilistaa virsistä ja miksei vaikka selata säveltäjiä. Sama sovellus toimii myös puhelimella, mutta siellä se näyttää vähän erilaiselta, koska vähemmän tilaa käytettävissä. Täältä sitten ilmestyy valikko, sama valikko kuin iPadilläkin, mutta ei ole koko ajan esillä. Muutenkin tämä sovellus mukautuu tosi hyvin siihen käytettävissä olevaan tilaan. Eli tässä napit on alempana alla, mutta sitten täällä kun lisää tilaa, niin napit tulee viereen. Täällä me voidaan vielä katsoa sitten meidän virret YouTubessa, eli me ollaan haettu, nyt esimerkiksi Maa on kaunis löytyy 4 kertaa YouTubesta ja täällä voi sitten muistella miten se virsi menee. Tässä Kaija K:n versio.